Moi Anne ja Hanna. Tämmönen kysymys viidakolta, että miksi ruotsin kieli kuulostaa paremmalta laulettuna kuin suomen kieli? Jaa, eikö se ole rakkauden kieli? On. Joo. Se on jotenkin pehmeämpi. Ja sitten jos nyt oikein niin kuin teknisesti puhutaan, niin kaikki vokaalit on enemmän edessä. Eli se kuulostaa jotenkin miellyttävältä. Kat. Ja bli gladaven kat. Minä ilahdun kissasta. Tai jotain muuta. Heissan, face of God. Mitä kuuluu? Mutta se ei ollut se kysymys. Kysymys kuuluu, milloin itkitte suihkussa viimeksi ja miksi? Oot sä itkenyt suihkussa? Viimeksi treenikämpällä, kun mulla tippui saippua treenikämpä suihkuun ja Orkku oli mun vieressä, meidän rumpali, niin mä alkoin vähän itkettää, kun mä tiputin se saippua. Taas jotain tällaista. Niin. Sä olit silloin mukana? Niin, itse asiassa olinkin. Meidän rumpali oli siinä vieressä, niin mua alkoi pelottaa se. Niin, ja me yhdessä samaan aikaan kurotettiin ottaa sitä saippua. Niin. Rupesi itkettää. Nyt se naurattaa, silloin se itketti. Se oli raskasta. Me haluttais kysyä, että jos sä saisit joskus vaihtaa taiteilijan nimeäsi, tai et sä vaan haluaisit vaihtaa, niin mikä olisi sun taiteilijan nimi sitten? Juuri näin. Toinen semmoinen nimi, mitä mä voisin käyttää, niin mikä on nyt tässä tullut esille, ehkä Petri Nygårdin kautta, niin lempinimenä tää Lesti. Mun mielestä se olisi semmoinen helpompi kuin Lord Esti, niin muista. Ootko koskaan kolaroinut poron kanssa siellä Lapissa? En ole itse kolaroinut poron kanssa, olen kyllä ollut kyyissä. Mä olin pikkupoikani Kemijärveltä Vikajärvelle matkalla. Isä ajoi ja poronvasa sitten tuli tielle ja niin jäi vielä raukka kitumaan siinä, niin sitten isä lähti lopettamaan sen sitten siinä kirveen hamara päällä. Se oli pakko tehdä. Olisin itse halunnut mukaan siihen, mutta isä ärähti mulle, että sinä pysyt täällä. Kerhon Lasse. Aika monella suomalaisella huippulätkänpelaaja on vahva jalkapallotausta. Ja on kuullut mutkan kautta, että moni jääkiekkoilija olisi valinnut jalkapallon Suomessa ykköslajikseen, jos olisi ollut resurssit. Niin jos sulla on vahva futistausta, mitä luulen kyllä, että yleensä niin joukkuepelaajilla on, niin olisitko valinnut jalkapallon ennen? Joo, jalkapallo on tullut pelattua kyllä, mutta me itse asiassa pelattiin Oulussa meidän lätkäjoukkueella jalkapalloa kesäisin, joten se jatkumo oli siinä mielessä aika luonteva, että en varmaan olisi valinnut. Ei ollut lahjoja kyllä siihen lajiin niin kuin ehkä lätkän puolella oli. Että. Omalta osaltani vastaus on, että en olisi varmaan pelannut futista kuitenkaan. No niin, Jessikalle kysymys, kun kuulin että Käärmeen kanssa tulossa studioon, että kuinka vaarallisia ne oikeasti on omistajilleen vai onko tämä pelkästään tämmöisen käärmekammosen kuvitelmaa? No ei se on nyt niin vaarallinen, ainakaan Squishy, se ei ole ikinä tehnyt mitään, mutta totta kai pitäisi aina olla varovainen, että se ei ole mikään koira. Tai aina pestä niin kuin kädet ja kaikki, että jos mulla on esimerkiksi kissa sylissä, niin sit se voi olla, että käärme luulee, että mun käsi on joku ruoka. Ja täytyy aina pestä kädet, mutta ei se on nyt niin vaarallinen.